Morjesta. Tänään ollaan Sako Shooting Centerillä Lappeenrannassa. Käydään Matin kanssa vähän haastelemassa mukavia. Millaista toimintaa täältä löytyy? Terve Mikko. Moro Matti. No, mitä kuuluu? Kiitos, hyvä. Mitäs tänne Sako Shooting Centerin? No mitäs täällä? Talven rauhallista aikaa. Miten reenit on mennyt? No, reenit on sujunut ihan hyvin, että tässä kovasti Finlandia varten nyt treenataan ja siellä se Etelä-Karjalan sotilasmarssikin on tulossa. Aha, Finlandia on teille niinku uusi aluevaltaus. Kyllä joo. Tänä vuonna muutama uusi laji, hiihto ja sitten ihan maantiepyöräilyykin ajetaan villimiesajoihin osallistua. No perässä. Matti, moni tietää, että on ampumarata tämä teidän liike, mutta teillä on myös kaikennäköistä muuta toimintaa tässä mukana. No joo, onhan meillä tässä on erätarvikeliike, meillä löytyy aseista, sitten löytyy kaikki koiratutkaan, löytyy erilaista vaatetta, löytyy peretan ja svettimin vaatteet ja löytyy kenkää ja koiran ruokaa. Kaikkea mitä erämies tai ulkona liikkuja tarvitsee. Niin. No niin, ja erätarvikkeen lisäksi meiltä löytyy tästä sitten, kun on ammunnat suoritettu, niin sen jälkeen voidaan pitää sitten vaikka kaataa se pojat. Samoin sitten kokoustilassa tuossa pystyy 130 henkeä siihen sopii, niin voidaan pitää vaikka metäseurantaa, urheiluseurantaa tai jonkun muun vuosikokousta pystytään pyyhkäisemään siinä. Ja tässä on pukuhuonetta, voidaan seurata vaikka peliä siinä. Ja sanon, sopii joku 10 kaveria yhtä aikaa. Ja hei, lähdetään katsomaan tuon ampumarata vielä näin. Siinä on just porukka ampumassa, mutta mennään tuosta ATK-huoneesta, voidaan vähän katsoa ja pyöräyttää muutama vilmi niille. Niin ehdottomasti. Tukea. Matti, kuinka paljon teillä on näitä eri videoita täällä Sakon Shooting Centerillä? Ihan tarkkaan on laskenut. Meillä on nyt saatu paljon taas uusia videoita tuohon, niin varmasti 150 on näitä erilaisia eläinvideoita ja sitä on kaiken maailman animaatio ja tauluvilmejä, niin muutama sata. Ja sitten vielä jos sattuu viranomaistulemaan harjoittelua, niin viranomaisille löytyy vielä sitten ihan oma kategoria, jota ei sitten pyörittää muuta kuin virkamerkkiä vastaan. Mutta no niin, se valmiin. Tarvitsi tänne mitään asiakantolupia tai mitään, kun tulee ampumaan? Ei tarvi silloin, kun tuut meille, niin meidän valvonnassa pääsee ihan kokeilemaan sellainenkin, joka ei ole ikinä päivänä ampunut. Meillä on parhaillaan ollut 11-vuotiaan poikien synttärit täällä ja pojat on ollut hyvin innossaan päässyt etelemään. Meillä sitten Timpa ja Juho kyllä opettaa hyvin tarkkaan, miten asetta käsitellään ja on hyvin ohjattu ja rauhallista ja turvallista ammuntaa. Vaikka synttäreitä tai polttareita järjestetään. Paljon Matti, teillä on aseita täällä, mitä voi erilaisia aseita käyttää? Kivääreitä löytyy jo meidän aseita, semmoinen parikymmentä eri mallia, tikkaa ja sakoa ja sitten erikoisasetta. Sitten löytyy muutama revolveri ja vajaa 10 erilaista pistoolia, että lähemmäs 30 erilaista asetta löytyy. Ja sitten saa tietysti käyttää omia aseita, jos on omat aseita. Me tästä jätetään aina. Mutta kiitos Matti. Päästiin tänne tutustumaan Sako Shooting Centerille. Ei mitään, kiitti vaan sulle ja ei muuta kuin potkua treeneihin, että menestystä kauden kisoihin. Katsotaan sitten, miten uudet aluevaltaukset purunee. Näin jo. Kiitoksia. Joo, hyvä. Ja ei muuta. Palataan. Näin mennään.